Mahtavaa keskiviikkoa kaikille Fintarotin upeille seuraajille ja valotyöntekijöille ja mestareille. Tänään valikoitu tää Mystic Mondays, ihana uusi eläinpakka. Opiskelen tätä ja nämä on niin söpöt ja autenttisen rehelliset kortit. Ja tästä löytyy tämmönen iso vihko, mitä mä aina sitten selailen. Ja että pääsen jokaisen eläimen sisään ja mikä merkitys jokaisella eläimellä on ja henkisen kasvun kannalta. Ja ykköskortti, mikä halusi tulla, on rukoileva sirkka. Istuu lehdellä. Ja tämän kortin sanoma oli se ton vihkon mukaan, että odota. Rauhanomainen odottaminen, älä kiirehdi. Monesti meidän mieli haluaa tehdä asioita, multitaskata ja tehdä monta projektia on mielessä ja seuraava, 1, 2, 3, 4 ja lista on loputon ja sitten niitä ruksitaan yli. Mutta tämä rukoilija sirkka muistuttaa sua siitä, että se odottaa oikeaa hetkeä, kun se voi mennä eteenpäin. Pysähtyminen on tarpeellista, hyödyllistä ja lataavaa. Ja se, miten sen pysähdyksen jälkeen asiat etenee, on se, että ei tarvitse tietää, miten ja miksi. Ihmismieli on niin jännä, että se haluaa analysoida, se haluaa tietää. Ja se, että sä voit hypätä seuraavaan haasteeseen ja asiaan, kun aika on kypsä. Ihana kortti, sydänchakran kortti, vihreätä väriä ja mahtava muistutus siitä, että meillä ei ole kiire mihinkään. Sä voit ottaa muutaman hengityksen nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Laittaa silmät kiinni. Ja sä voit nähdä tämän sirkan, kun se hyppii kevyesti eteenpäin. Vähän niin kuin sinä. Se pysähtyy. Se miettii. Ja sitten, kun on oikea aika, se hyppii ruohikossa kevyesti eteenpäin. Vähän samalla lailla kuin höyhen laskeutuu. Se ei tule suoraan linjassa, lineaarisesti, vaan se tulee huojuen. Sitä ei voi kontrolloida, sitä ei voi hallita. Ja se laskeutuu maahan. Upea kortti. Kakkoskortti on susi. Lonely wolf. Yksinäinen susi. Puhutaan vaistoista, kun puhutaan sudesta. Tämän kortin myötä sua kehotetaan hyppäämään niihin sun raakoihin tunteisiin. Sä tiedät, kehen voi luottaa, kehen ei voi luottaa. Sulla on ne tuntosarvet, vähän niin kuin tuolla rukoilijasirkalla. Ja se, että on hyvä välillä pureutua niihin omiin tunteisiin ja siihen omaan raakaan voimaan.
mikä on sun sisällä. Se kundaliini-energia. Joku kutsuu sitä kiiksi, jotkut shaktiksi. On eri nimikkeitä. Nimiä. Ja se, että sä voit yksin liikkua vahvasti, päämäärätietoisesti ja tietäen, että hommat hoituu hyvin. Sä teet hyvää duunia. Ja se, että sä et tarvi komppaniaa ja hirveät arsenaalia siihen, mitä sä teet. Sanotaan, että sudet menee joskus laumassa, mutta tässä kuvassa on yksinäinen susi ja se kuvastaa ja heijastaa sinua. Se on ihan mieletön voima. Ja ne vaistot, se sisäänrakennettu hieno järjestelmä, mikä sulla on, sun vaistot ei petä. Kun sä kuuntelet, kun sä hiljennyt, vastaukset tulee sinulle. Susia pelätään, mutta ne on todella upeita ja itsenäisiä eläimiä. Ja ne selviää ihan mistä tahansa. Eli ne metsästää yksin ja saalistaa yksin. Löydä se oma voima. Älä anna sitä kenellekään muulle. Ja mitä enemmän sä olet yksin ja löydät sen oman voiman, sitä paremmin sä voit. Ja sitä vahvempi sä olet. Mahtavaa keskiviikkoa sulle. Siunattua sellaista. Susi ulvoo siellä. Eli muista oma upea voimasi ja muista pysähtyä. Olet rakas.